Terve terve! Tänään pelataan Minecraftia, jonka pelaa siskoni. Ja minäkin pelaan tosiaan joskus. Mutta nyt sisko näyttää pentsihypyn. Mä oon korkeimmasta tornista, koska katso. Nyt en pääse eteenpäin. Hoi! N. Missä se Okei, nyt mennään. Se on sellainen. Sitten mä hyppään katos vielä täältä. Piti hyppää kyllä tähän. Se oli tähän. No, nyt te tuolta kun hyppää, niin hyppää tähän. Noin. On kivaa! Niin on. Pikku hetki, jos suokaa. No niin, nyt on minä käsissä, joten minä esittelen teille äkkiä. Töperystä! Eli se saisi olla TNT-tykki. Ja Kaikki tekijät muuten tehnyt parempiakin videoita. aha, nyt naamakin. Joten TNT-tykki Joka epäonnistuu. ei epäonnistu. Joka sais onnistua. Juu, oottakos pikku hetki. Mä laitan äkkiä sen kuntoon. Joten nytten lähdetään tekemään sitä. Sitä TNT-tykkiä. Kaadetaanko me javaa? Tuon teki muuta sulla parempia. Possu! Niin. Okei. Jotain ihmeellistä, että possu on tuolla. Ei mitään. Noin. Noin. Sitten kun ollaan perillä, voidaan jatkaa. Moi moi. Nyt on yli 1000 näitä palkkeja. Tai mitä kakka onkaan. Otetaan kartta käteen ja katsotaan minne helvettiin spawnataan. Me ollaan nyt tossa. Joten let's do this. Oho. Noniin. Ja nyt lähtee. Nyt katsotaan minne synnytään. Toivotaan, ettei jäädä ilmaan kiinni. Jäädään. TNT lagaa. Se oli tällainen.
Ja me ollaan ilmassa. Sun peli kaatui. Voi vittu! Sun peli kaatui. Vittu mä oon ilmassa! Apua! Ei! Eikä!